Mitäs se tämä on? Rarevare. Jeha. Ja Nintendo, katsotaan vedetäänkö meidät pois YouTubesta. Nintendo on aika tiukkana sen suhteen, että meidän pelejähän ei YouTubeen laiteta. Mutta toisaalta ei Nintendo on peli, tää on Raren peli. Ja peli, kuten näette, on Diddy's Conquest. Yeah. Ah, nyt mä tajusin, se on hauska sanallekin. Donkey Kong Country 2, tää näistä hyvin laajalti arvostetuin ja itsekin tykkään. Joskin tää on näistä ainoa, jota mä en oo päässyt läpi. Onko se ykkösen pelannut läpi? Ja kolmosen. Okei. Okay. Tässä on kovat musat. Näissä on kaikissa. Mä huomaan, että mun nappikonfiguraatio ei oo säilynyt. No, mutta ei kai se mitään, sä voit opetella ne mä pelatessa. Niin. Niinhän se sui. Niin. Toivotaan, että se on nyt jotenkin näin. Niin, tää on ainoa, jota mä en oo päässyt läpi. Johtuen siitä, että joo, tää on... Yleisesti tätä pidetään myöskin näistä vaikeimpana. Mutta syy ei oo niinkään se, että siinä olisi joku niin vaikea osuus, vaan mä jään aina jumiin samaan tasoon, missä mä en vaan ymmärrä, mihin siinä pitäisi mennä. Mä jään oikeesti niinku jumiin. Siinä oli tarina. Se meni pois ennen kuin mä ehdin lukea sen. Ja mulla on se tässä, jos sä haluat kuulla se. Odotanko, mennään nyt. Mennään. I kidnapped that lumbering fool, Donkey Kong, and you will never see him again. Har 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 har. Captain K. Rool. Se on kidnappannut Donkey Kongen. Mut se on ihan hyvä, se ei ollut yhtään todellakaan näistä se paras hahmo. Syy, miksi monet tykkää tästä, on se, että se on kaksi nopeata hahmoa. Ja kello on taas 9 aamulla, joten mä en tule olemaan parhaassa mahdollisessa peli-iskussa. Ja myöskin tää... Mikäs tän nimen? Dixie Kong. Se pystyy tälleen pyörittää ponihäntää. Niin. Mikäs ton Didin erikoisuus? Se on nopea. Ei sillä ole tässä sen kummempaa erikoisuutta. Jat. Eikö se pysty vaihtamaan niitä lennosta? Joo. Ja sit jos sä kuolet, niin toinen siirtyy. Tai se hahmo vaihtuu. Ja varmaan kuuluukin näppäimistön käsittelyä. Joo. Tää on emulaatiolla tällä hetkellä tallennetaan tätä, mutta... Mä olen ostanut tämän pelin laillisesti, koska mulla on nykyisin Wii U. Mä oon ostanut tämän ihan laillisesti niiden Virtual Consolista, niin se nyt on... Se nyt on minusta laillisin mahdollinen tapa tehdä tämä asia. Eikö siinä ollut salari? Eikö siinä ollut salari? Ei. Mut joo, tää on sun yksi suosikeista. Joo. Tää ei oo näistä se vaikein. Mitä mun piti sanoa? Ei, kun tää on niistä vaikein, mutta mutta tosiaan mä luulen, että mä olisin päässyt tän kyllä läpi, jolle mä jäis aina jumiin siihen samaan tasoon. Mutta eikö tässä, hetkinen, missä vaiheessa tuli toi tallennusmahdollisuus näihin Nintendo-peleihin? Tässä. Mutta onko se niin kuin, eikö Nessin aikana vielä ollut missään? Tuossa joissain oli. Eikö Super Mario 3 julkaistu? Oliko se jo Nessillä? Joo.
Joo, no siinä on ainakin. Joo, ja sitten tuossa on tuossa Legend of Zeldassa. Joo. Siinä on akku. Mutta näissä aikaisemmissa ja myöskin, tai siis ykkösessä ja kolmosessa sä pystyt tallentamaan heti, kun sä löydät sen tallennuspaikan. Joo. Ei voi olla todellista. Kello tosiaan on ihan liian aikaista retropelaamiseen. Joo. Niin. Tässäkin sama, joo. Mutta vaan ensimmäisellä kerralla. Sen jälkeen se rupeaa maksamaan 2 karhukolikkoa. Aha. Mikä se nostaa keinotekoisesti tämän vaikeustasoa vähän sen, ja siitä mä en niin kauheasti tykkää. Että mä en tykkää keinotekoisesta vaikeustason kasvusta. Ja se vähän keinotekoisesti kasvattaa tämän vaikeustasoa. Ei pahasti, mutta koska noita kolikoita saa kyllä tässä aika hyvin. Mut silti, mitä ihmettä, en mä edes nähnyt tonne, miten reilua tuo nyt oli. Niin ne on noita isoja kolikoita, mitä sä saat aina muutaman rata. Ne on niitä kolikoita, joissa on banaani. Sitten on noita karhukolikoita ja sitten on... Ja sitten on noita... DK-kolikoita. Okei, kerro kun tulee karhukolikko, niin mä tiedän. Niitä tulee yleensä noista bonustasoista. Okei. Mut joo, se oli Super Mario oli eka peli, mitä mä pelasin. Ylläri. Tai no, ei se välttämättä. Mut joka tapauksessa niin se oli mulle, niin mä niinku olin hajoamassa siihen aina, koska ei ollut sitä tallennusmahdollisuutta. Itse asiassa niin. onhan vitsi tyhmä minä. Siis olihan noin Megamanitkin jo Nessillä. Niin. Niissä oli kaikissa tallennusmahdollisuus. Niissä oli koodi. Eiku niinhän se oli. Eihän mä muista. Joo. Nehän kirjoitettiin aina vaan ylös, niin sit sä pystyit jatkaa siitä, mihin niin. Sä olit jäänyt. Totta. Tuossa on tommonen banaanikolikko tossa, pyörii tossa. Joo. Mä otan nyt. Piti ottaa lisäelämä, mutta... Mitä siitä banaanikolikosta jos? No niitä menee 2 aina, kun tallentaa. Mitä sanoit karhukolikko? Ei, kun karhukolikot on niitä, mitä saa bonustasoista. Mutta banaanikolikot maksaa tallennuksessa. Joo. Okei. Okay. Ymmärsin väärin. Mut joo, tässä on kehuttu, että tässä on SNESin kaunein soundtrack. Jaha. Kuka näin on kehon? En mä tiedä. Mitä? Joku. Miten mä muka tosta voin saada osumaa, kun mulla oli se laatikko siinä? Wikipedia kertoi sen. Niin näistä on noit karhukolikoita. Mistäkseni niillä voi ostaa sitä? Musta mä tuossa ei oo koskaan aikaisemmin voinut kuolla noin, mutta tietysti siinä on, koska ei tää peli nyt oo muuttunut siitä, kun mä viimeksi oon pelannut. Vai onko? Ei, mutta mä en oo aikaisemmin pelannut tätä 9 aamulla. No se on hyvin mahdollista. Ei tässä nyt mitään hätää olla. Mä oon pelannut mä ostin joku aika sitten ton 3DS XL:n, niin mä oon pelannut siinä Super Mario Landia. Okei. Okay. Tai 3D Land, mikäli onkaan. Niin niitä uusia. Joo. Siinä on ensinnäkin sä saat jo koko ajan noita elämiä siinä kerättyyn joka paikasta. Joo. Ja sit kun sä kuolet, niin sä aina... Sit siinä on muutamia checkpointteja. Niin sit sä heräät, mut sit jos sä oot samassa kentässä kuollut liian monta kertaa, niin sit seuraavan kerran kun sä heräät, niin siellä on semmonen yllärilaatikko, josta sä saat... Eikä!
loputtoman niinku tota ton kuolemattomuuden. Mi? Tai ei loputtoman kuolemattomuuden, vaan loputtomaisen tähden. Okei. Tai loputon tähti ja sit siinä on se, mikä vitsi supikoira, se puku. Millä se pystyy leijailemaan. Joo, no siis sehän on uudemmissa marjoissa. Jostain syystä ne ei ole tehnyt sitä, mitä kaikki muut on tehnyt. Elikkä luopunut kokonaan noista typeristä elämistä. Mutta koska ne jostain syystä nyt haluaa pitää ne, niin ne kompensoi sitä sillä, että ne antaa joka välissä niitä elämiä lisää. Joo, mullakin oli viimeksi kun mä pelasin, niin mulla oli 100 elämää. Mun mielestä se on aika sievonen määrä. Joo, se on ihan hyvä määrä tasohyppelyssä. Mutta tosiaan se, että se ei pelkästään ollut se, että se annettiin niitä loputtomasti elämiin melkein, vaan se, että tosiaan mä sain sen pesukarhupuvun, jossa oli yhdistettynä myös se tähti. Ja se ei ollut aikaan sidonainen, vaan se oli koko sen mapin ajan. Niin tota, mä pystyin kävelemään vaan kaikki vihollisia päin ja tota, kukaan ei tehnyt mulle mitään. No niin. Ainut vaan, että kyllä se oli siinä vaiheessa, kun sä taistelin kentän kanssa, niin ihan kiva. Mut sit sä totesit, että ei kun siinä ollut mitään niinku vastustajaa sen, sä vaan kävelit sen mapin läpi. No niin, kiitos. Seuraava. Mm. Ehkä se alussa se oli ihan hauska, mut sitten kun se toistuu useassa mapissa, niin esimerkiksi. Joo, Wii Ullehan on kanssa 3D Land Mario. Joka ei oo siinä mielessä 3D, koska Wii Ussa ei oo semmoista 3D:tä kuin 3DS:ssä. Joo, mutta mulla se 3DS, niin mä en pystynyt pelaamaan ennen kuin mä sain osasi ottaa sen 3D-ominaisuuksen pois. Joo, no sehän on helppoa. No joo, sinänsä. Sehän on vain yksi vipu, mistä väännetään, mutta ongelma oli siinä, että mä en tiennyt, että siinä lopussa on porrastus. Että se pitää ihan naksahtaa siihen. Mä vedin sen ihan alas ja edelleen siinä oli semmonen pieni 3D-ominaisuus ja sattuu vaan silmiin. Ja mua ei niinku sillain 3D vaikuta samalla kuin sulla. Mutta siinä, siis mua oikeesti rupes oksettaa. En mä pystynyt pelaamaan. Mä katoin 15 minuuttia tai puoli tuntia sitä laitetta, niin sen jälkeen mä en pystynyt loppupäivänä pelaamaan sitä, koska oli niin huono olo. Hello dearies, I'm Mrs. Wrinkly Kong, headmistress here at the Kong College. I'm available to teach courses on how to play this game, or you can just pop in when you want to save your little old game. Now then, how can I help you? Huomaatko nyt? On vielä niin kuin save game on free. Mutta sitten kun sen on kerran tallentanut, niin se ei olekaan free. Se on siis kerran jokaisella alueella. Save game 2 coins. I shall leave. Good luck, children. Mä oon vähän todennut, että käsikonsolit ei oo mun juttu. Mulla on toi Game Boy Advance. Ja mulla on siihen muutama pelikin. Yksi loistava peli. Mutta ei niitä tuu käytettyä. Mä totesin, että nää käsikonsolit aika lailla mun juttu. Joo. Mä astin just eilen PlayStation PSP. Okei. Sitä mä oon harkinnut, koska se on niin hakkeroitavissa, sulla voi tehdä kaikkia vänkää. Joo, no mä ajattelinkin, että mä häkkään sen ja asennan siihen hirveän määrän emulaattoreita. Joo, sitähän sillä paljon tehdään. Se taas toisaalta niin voi tehdä myöskin puhelimella. No, niin siinä ei kontrolleja. Joo, ei, no toisilla on nekin. No joo. Mulla on varsin hyvä Bluetooth-ohjaa siihen, niin. Joo. Mutta ymmärtääkseni ne on varsin hyvin niin kuin optimoidut siinä, ne emulaattorit. Joo. Ja siihen voi asentaa Linuxinkin. Ah, cool. Tietysti.
Mihin tahansa voi asentaa Linuxin, se on, että haluuko, niin se on ihan eri asia. Niin, se on totta. Mut siis tota, ja muun muassa, mä en muista nyt, minkä konsolin pelit niin kuin oli optimoitu todella hyvin siihen, että ei mitään ongelmaa, ihan kirkkaasti toimi. Okei. Okay. Oliks ne nyt niinku, joo, Pleikka ykkösen pelit, niin ne on niinku, koska niitä on, no onhan niitä, pystyykö niitä ostaa siihen? En tiedä siitä. Kun mulla ei ole koskaan ollut. Joo. No siis mulla oli toi Vita, niin siihen pystyi ostamaan Pleikka ykkösen pelejä. Ja ne toimii ihan siinä kirkkaasti. Mut mä en tiedä, pystyykö PSP:hen ostamaan niitä. Joo. Joka tapauksessa emulointi niitä, sitä PS1 pelejä emulointiin, niin se on ihan täydellinen. Paljon siinä on, tilaa? Ei yhtä. Miten sä saat sitten ne? Sun muistikortti. Okei. Okay. Mut siinä ei itsessään ole mitään ja mä täysin, että mä ostin sen ja täysin, että mulla ei muistikortti. Swankies bonus bonanza. Tällä hetkellä mä pelaan. Give them a big hand, folks. Good evening, I'm Swanky Kong and your tonight's contestants on my bonanza. It's easy to play, just pick a game and you're away. What is my name? That's correct. Here's the next one. What is the first enemy that you see in the game? Okay, try this one. What is the name of this area of the island? We have a winner here tonight. En maksa peleistä. You've been great contestants. Niin, jatka vaan. Mistä mä puhun? Niin, että mä oon tällä hetkellä pelaan, mä en muista mikä se... No, mä unohdin jo mikä se peli oli, mitä mä pelasin, mutta joka tapauksessa niin mä ajattelin, että no, pelataan sitä niin kauan kuin ennen kuin mä saan uuden kortin, niin ainoastaan sitä peliä ja pidetään huoli siitä, että akku ei pääse loppumaan. et voi sitten pelata sen sitä eteenpäin. No, se ei ole vaikea toteuttaa, koska tällä hetkellä mulla ei ole muita pelejä kuin se siihen. Mutta kunnes mä sitten häkkään sen, niin sitten saa. Hirmusti pelejä. Kaiken maailman pelejä. Joo, mulla ei oikein käyttöä käsikonsoleille, kun en pelaa myöskään mun puhelimella ja muuta. Et mä tykkään pelata sitten tietokoneella, kun on kunnon kontrollit ja iso näyttö. Ja vaikka onhan mulla nyt aika pieni näyttö, mutta... No, mutta on se isompi kuin käsikonsoli. Haha. Niin, ja se oli vitsi. Mulla on ihan järjettömän kokoinen tää näyttö. Joo, tällä etäisyydellä sä et edes isompaa pystyis käyttämään. Oho. Kyllä pystyy. No pystyy, mut sitä ei oikein mielellään katso. Mä tiedän. Mulle tuli silloin, kun mulla on siis 32-tuumainen tää näyttö. Mutta on välillä tullut sellainen. Tai siis silloin, kun mä sain tän, niin oli sellainen, että tottuukohan tähän ikinä, kun tää on niin hirveä iso. Nyt on sellainen, vois tää olla vielä vähän isompi tää näyttö. Ja oikeastaan enemmän kuin vähän isompi, niin mä kaipaisin parempaa resoluutiota, kun tää on vaan täys HD. No siis, painotetaan nyt, että sulla on täys HD TV. Eli näyttönä tää on ihan valtava. Niin. Mutta TV:nä niin tämähän on niin kuin semmoinen lähtö. Koko. Niin, mikä on ihan järjetöntä, koska silloin kun minä olin televisio-ihminen, niin silloin oli vielä putkinäytöt ja tämä olisi ollut ihan hysteerisen kokoinen näyttö. Tai siis TV. Mutta niinku... Kaveri osti ton... Minimäkin. Ääi! Ja sille ei mitään... Silloin ollut läppäri ennen sitä. Mut silloin... Onko se nyt 27-tuumainen TV vai 24-tuumainen, niin mä sanoin, että vedä se siihen kiinni, että ei se tarvii muuta. Joo, ja siis tää toimii näyttönä oikein hyvin, että en valita. Ainoa vaan, että tosiaan resoluutiota joskus ehkä kaipaisi vähän enemmän, mutta... Mutta aika harvoin oikeestaan. Mut se, että... Mut
toi aika hauska, että... No okei, johtuu varmaan just siitä resoluutiosta, että TV:n. No, TV:n jos sä ostat, niin tota, sä saat sen suhtkoht edullisesti koosta riippumatta. Mut sit jos sä hankit tietokoneen näytön samoilla tuumilla, niin sä maksat tonneja sit. Niin, no se on... Mut se johtuu varmaan just siitä, että siinä resoluutiot riittää ihan todella paljon isompi. Joo, resoja on enemmän ja sitten bulkkia ei oo niin paljon. Mitä mutta niin kun, ei niitä osteta yhtä paljon. Niin. Mutta... Niin, mutta kun siis... Sinänsä sehän on ihan sama laitehan se on. Niin, mutta hinta on niinku nelinkertainen. Niin. Ylikin. Kun siis, jos sä hankit 32-tuumaisen tietokoneen näytön, se on tonneja. Se maksaa tonneja. Ja no ei enää sentään, mutta... No silloin, kun mä viimeksi katoin, niin ne maksoi. Ja tota, TV maksaa kumminkin niinku... 300-400. Mä maksoin tästä 50. Niin, no, mut se oli sitä aikaa. Se oli käytetty. Niin tota... Mut siis niinku ihan... Tolkuttomat hintaerot. Eikä siinä kumminkaan... Siinä tietokoneen näytössä liitettävyydet on kumminkaan... Kovinkaan erilaista. Niin, että se on usein huonommat liitettävyydet, mutta niin. Mut sehän riippuu ihan hirveästi, että tota noin, se hinta siitä, että mitkä speksit siinä näytös, että jos siinä on joku G-synkki tai joku tämmönen, niin se on heti paljon kalliimpi. Mikäs muuten tämä G-synkki oli? Mä luulen, että tuossa oli tilaa. G-synkki on tää Nvidian ja nykyisin AMD:llä on vastaava tota noin... Tää teknologia, missä näyttökortti ja näytön ohjain on koko ajan yhteydessä toisiinsa ja ne synkkaa toisiinsa, että näyttö kommunikoi näyttökortille, että millä framerateillä se pystyy näyttämään tätä tavaraa, niin toi näyttökortti ei turhaan rendaa sitten frameja, joita se näyttö ei kuitenkaan näytä. Joo. Ja sitten taas toisinpäin, että jos näyttökortti sanoo, että joo, nyt loppu nakit, että mä pystyn, että tällä hetkellä tulee vaan 12 frameja sekunnissa, niin sitten se näyttö synkkaa siihen. Joo, okei. Okay. Mutta tota... Ja sitten tosiaan AMD:llä on vastaava, että se maksaa aika paljon, se maksaa niinku useampia satasia. Ja sitten tosiaan resot siihen. Niin ja vissiin nää tota, vasteajat ja kaikki muutkin on niin, erilaiset. Kyllä ja sitten myöskin, tää on 60. Niin hertsit on kanssa. Hertsiä. Niin, joo, vitsi. Mistä päästään, missä mennään usein sitten. Huomattavastikin isommille. TV:ssä kun kattonut, tai TV:llä kattonut jotain... Nyt oikeesti. Hetkinen, mitä sä teet? Yritin osua siihen. Niin tota, nää hertsit, onko se 100 vai 50, niin okei, siinä on ero. Mutta... No siinä on ero, joo. Ja, mut en mä koskaan niinku miettinyt tietokoneessa sitä hertsien, koska mä muistan silloin, kun mä oon ostanut viimeksi tota, tietokoneen näyttöön. Niinku... Ai en muka... Päätietokoneen näytön. Niin, ei silloin ollut kuin 50 hertsisiä. Ei ollut, tai no 50-60 vuodella. Niin tota... Mut nyt kun kaveri tota... silloin tietokoneen näyttö, 24-tuumainen venkku, niin tota... Onko siinä nyt 100 vai 200 hertsiä? Ja 120 hertsiä on nykyisin... Melkeinpä standardi noissa. Ja... Tai 120, en muista mikä silloin oli. Noin. Niin tota, se näytti. Se 50 ja 120 välillä. Vitsi se niinku hiiren piirrossakin ihan tajuton joo. Ero. Siis... Noo! Se just kaveri sanoi, että periaatteessa jos sä pelaat jotain tosi niinku jotain FPS, jossa tosiaan reaktiotarkkuus pitää olla kova, niin periaatteessa, jos sä netissäkin pelaat, niin jos sulla on isompi hertsimäärä, niin sä periaatteessa näet kaiken aikaisemmin. Joo, siis kunnon PC Master Race-tyypithän ei alle 120 hertsiä
suostu katselemaan enää. Mä onneksi en ole spoilattu tällä. Mä voin käyttää tätä 60 hertsiä ihan sujuvasti. Mut mä en kyllä pelaakaan semmosia niinku Twitch shootereita. Nimenomaan. Et eihän se muussa niinku mitään väliä. No tai kyllä on kaikki väliä, sanoo, että mutta... se niinku... No on sillä ero. Nyt niinku oikeesti, enkö mukaan? Niin se kyllä ihan osuu. Kyllä se mun mielestä osuu ihan tarpeeksi. Mut ei niinku tämmöisessä se on niin tarkkaa. Niin ja siis kun ei tää edes mee tästä... Tää on Super Nintendo, tää ei tästä niinku... Tää ei 120 hertsiä tee. Mut niinku kyllä mä huomasin tosiaan, mä en edes pelannut mitään peliä, vaan niinku liikutteli hiirtä siinä. Niin se niinku joka liikkeen se piirsi. Joo. Kun taas sitten 60-50 hertsissä, niin ei se vaan niinku piirrä. Siinä tulee niinku, kun sä vedät sen hiiren laidasta laitaan, niin siinä tulee monta hiiren niinku niitä osoitinta näkyviin siihen. Kun ei se piirtää niin harvoin. Mistäköhän mun olisi pitänyt saada toi tykin kuulla? Pitääks nekin hakee just? No yleensä ne on jossain lojumassa. Aa. Me ollaan puhuttu yhtään tästä pelistä. Ei olla. Mut sulla on hieno hämähäkki, se näyttää ihan tiikeriltä. Mäkään en ruvennut puhua tästä sen kummemmin sen takia, koska mä... Sä oot tehnyt jakson tästä. Ei, kun mä oletin, että kaikki tietää tätä. Donkey Kong Country oli Raren kovasti suosittu pelisarja ja grafiikat tässä on ollut aina kovin legendaariset, koska tässä on pre-rendatut nämä grafiikat. Nämä antaa 3D-vaikutelman sen takia, että tässä on niinku tehty nämä jo ennakkoon nämä spriteit ja sitten ne on vaan skannattu sisään. Eli tehokkaammilla koneella tehty spriteit ja sitten ne on skannattu sisään ja sitten toi niinku Super Nintendo vaan toistaa jo valmista tavaraa. Että se on vähän niinku tietokone pystyy toistamaan tosi hyvän näköistä elokuvaa ja videota, mutta eihän se pysty niinku reaaliajassa renderoimaan niin hyvän näköistä. Niin sitä, tässä on vähän niinku sama, että ei tää videota oo, mutta tässä on niinku esirendattuna nää olennaisimmat. Saanko mä tunnustaa tässä vaiheessa, että mä en koskaan tykännyt tästä pelistä? Pelistä vai pelisarjasta? No, en pelistä enkä pelisarjasta. Okei, saa tunnustaa. En oikeastaan koko Donkey Kong jutusta. Se on aika laaja juttu. Niin on. Mikä takki? En mä tiedä. Mä en tykännyt niistä peleistä. Mistään Donkey Kong -pelistä. No huhuh. Niin, en oo. En mä kyllä pahemmin muuta pelannutkaan kuin Donkey Kong Country ehkä. Niin, ehkä kannattaa sanoa siinä vaiheessa, kun on pelannut. Pelannut ja niin. Sitten sitä Donkey Kong -käsikonsoli. No se on aika eri. Watch, mikä se oli? Game Watch. Ei kun Game... Mikä se on? Se sarja. Nää kaikki Nintendo... Nää vanhat käsikonsolit, nehän oli oma sarjaa. Oliko se joku Game Watch? Game Watch. Joo. Joo, mutta ne oli niitä LCD-pelejä. Niin oli. Niin oli. No mitä hirveä... Mitä näitä Donkey Kong-pelejä on? Onhan näitä vaikka kuinka paljon. Alkuperäinen Donkey Kong-sarja oli se, missä Mario oli pahis, mutta se oli niin alkuperäisessä Donkey Kong oli pahis ja Mario oli silloin vaan viiksimies.
Niin, mut se oli Super Nintendo. Eikö Nintendo? Ei, se oli se arcade-peli. Niin se, jossa pompittiin niitä... se oli niinku yhdellä ruudulla. Joo. No mut sehän on samaa, mitä on nää... Samalla meiningillä... kun se... LCD-pelit. Joo, mutta jos sä pelaat sitä oikeeta versiota, niin kyllä se on vähän eri kuin joku käsi, LCD-käsipeli. No, joo, siinä ei oo... Joo, on. Mut siis niinku meininkinä kumminkin. Ja sitten on... Luulin, että se ehtis pyörähtää tossa edessä. Tää on justiinsa, kun pelaa näin aikaisin, niin tämmöset pienet arviointijutut. Sitten... Donkey Kong Juniorissa Mario on pahis, se on kaapannut Donkey Kongin ja Donkey Kongin poika pelastaa sitä. Joo, mutta eikö siinäkin ole sama niin kuin kaava suunnilleen? Suunnilleen. Ja sitten on Donkey Kong 3, no se on ihan, se oli vähän outo, siitä ei tarvittu käyttää oikein kukaan. Sitten tuli nämä Donkey Kong -pelit ja sitten näitähän on ollut vaikka mitä. Wii U:llekin on Donkey Kong Country. Siis Donkey Kong Country-pelit? Joo. Joo. Sitten on kart racingia ja... Mutta mä vähän vierastan sitä ajatusta, että aina jos on joku tasohyppelyjuttu, niin sit siinä pitää olla semmonen kart... ajelu. Peli pitää olla niinku sen kaverina. Mä en... No, mulla on se, että mä en taas sen tykkää yhtään niistä... sen tyyppisistä ajelupeleistä. Joko ajellaan tai ammutaan, ei kumpiakin samaan aikaan. Siis mä oon digannut niistä ihan hirveästi. Siis, no en mä enää niitä jaksa pahoin pelata, mutta... Siis mä muistan, kun meillä oli Nintendo 64, niin siinä... Mario Kart, niin ai että, se oli niin helmipeli. Sitä tuli hakattua monia tunteja. Joo, ja... Ja mitä enemmän pelaajia, sitä parempi. Toi sitten respawnas tohon. Mut se on seurapeli mun mielestä. Joo, ja siis 64:lle... Kuusneloselle on myöskin Diddy Kong Racing, joka oli okay. Suosittu. Mut joo, en oo tykännyt mistään näistä luottelemista Donkey Kong-peleistä. No, ei kaikista tarvi tykätä. Mut hei, sä et kuollut. Oli nyt valku. Se on rohkaiseva. Tosi. Olisiko siitä saanut sen kuulla? Ei. No. Ja paitsi se oli edellinen taso. Niin. Niin! Ja mä ajattelin, että jos tässäkin olisi semmonen tykki. Joo, mutta ei noita ei saa. En mäkään tykkää monista peleistä, joista se tykkää silleen. Se on ihan... Kaikki tykkäävät, mistä tykkäävät. Mulla on Mullahan on tossa... Lääkekasan alla, niin on Super Nintendo. Ja se on sul täydellä? Joo, on. Mihin se menee nyt sen? No ku, eikö se ollut se sun kaveris? Joo, mutta ei se oo sitä tarvinnut. No. Mut eikö tää ainut peli, joka sulla siihen on? Ei, se eka on ainoa peli, mikä mulla on siinä. Ai mikä? Se eka. Niin sulla on se ykkösosa. Joo. Okei. Okay. No mut Donkey Kong Country kumminkin. Ja mistäköhän olisi voinut tietää, että toi niinku aiko olla tossa just sillä? Lääkkeestä tuli mieleen, että mä otan mun lääkkeet. Niin mulla on tietysti... Tää on niitä ainoita juttuja, mihin on, mulla on ihan oikeesti... Älä vihellä. Anteeksi. Ihan sen takia, kun on äänitys. Niin. Tää on niitä ainoita pelisarjoja, mihin mulla on oikeesti konsolipuolella jollakin tavalla nostalginen suhde, koska tuli pelattua jo penskana. No, penskana Super Nintendo. No siis peli, jota mä oon kaikkein eniten pelannut... Nessillä on Mega Man 2. Se on hyvä peli, mutta vaikea. Se on ihan hirveen vaikea. Varsinkin kun mä oon kokeillut myöhemmin jäädä sitä, niin vitsi, eihän mä pääse mihinkään siihen.
Mä oon mennyt sen melkein läpi. Mutta save stateillä. Joo. Niin siis Penskanen ja Penskanen yläasteikäisenä tätä tuli pelattua. Tai ei tätä, mutta siis sitä ekaa. Joo. Mut niin, mulla on tähän oikeasti nostalginen suhde. Toinen mihin mulla on yläasteijältä nostalginen suhde, mitä tulee varmasti pelattua jossain kohtaa, on Crash Bandicootit. Joo. Etenkin toka ja kolmas. Niitä mäkin on pelannut, mutta en koskaan kyllä himassa, koska mulla ei ollut leikkaria. Meillä oli lainassa. Ja sitten sit se alkoi olla myöskin sitä aikaa, kun emulaattorit toimi, niin mä oon pelannut sitä mun tietokoneella. Ei jumaliste. Hei, mun on pakko hehkuttaa. Mä kävin taas pelihankintoja tekee eilen, niin kuin sen käsikonsolinkin, niin myyjä sanoi mulle, että mulla on hei sulle yksi juttu, että mä en tätä sulle myy, koska mä en saa, mutta mä annan tän sulle. Niin se oli toi Pleikka kakkoselle James Bondi, se on tää, vitsi mikä tää on, joku With Russian Lover tai jotain, vitsi mikä se. Ei satu sulle muistiinkuvaa. From Russia with Love. Joo, just se. Niin tota, se peli. Mutta se on näitä kappaleita, joita niin kun Sony on jakanut vissiin niin kuin pelitestaajille ja tämmöisille. Ah, niin se ei ole not for resale. Kyllä. Ja siinä on kaikki kannet ja kaikki niin tallella ja se on tota... Se sanoo, että tätä ei varmasti... Ainakaan kovin monella on tätä kappaletta, että sä saat tämän, mutta et myy sitten eteenpäin. Mutta en halua myydä. Ja mulla on nyt sellainen sitten. Noniin. Ja hauskinta siinä on, että mä oon halunnut saada sen pelin. Ja tota, mä ostinkin yhden pelin. Mutta sitten kun mä sain sen, kuvassa siinä oli vielä kannet. Mutta kun mä sain sen, niin sille ei ollut enää kansia. Tai kansilehtistä. Ja kun mä löin sen koneeseen, niin se oli niin narmun, että se ei toimi. No, se siitä sitten. Niin mä ajattelin, että No, tietty vois kysyä myyjältä torissa, kun sä ostat, että onko ne levyt missä kunnossa. Koska sekin oli äiti, joka myi poikansa pelejä. Niin tota, ei ne niitten päälle sen enempää tiedä. Niin. Välttämättä. Mä ajattelin, että joo. Niin sä oot ostanut nyt yksityisiltä ihmisiltä. Mä ajattelin, että sä oot suosinnut meidän luottoliikettämme Cash Storea. No hetkinen, mitäköhän mä sieltä viimeksi ostan? Nyt en muista. No mä ostin itse asiassa jälleen myyntiin sieltä pelejä. Mä oon aloittanut tämmösen pienen trokausbisneksen. Noniin. Mä ostin sieltä 10 peliä euro 50 kappaleelta, kun ne oli naarmusia. Mä testasin himassa toimii. Ja myin 5 kappaleella eteenpäin ja kaikki mä oon melkein myynyt nyt. Ja noihin naarmusiin levyihin sen verran, että kuulin, että tota, levy, joka ei alun perinkään niin kuin käynnisty edes, koska se on niin naarmuna, niin Klasulta. Ei jumalauta, nyt oikeesti. Klasulta saa 35 euroa semmoisen niin kuin CD-DVD-korjaajan, semmoisen hiojan. 35 euroa. Ja ne lupaa siihen, oliko se 95% toimivuustakuuden, että levy kun levy lähtee toimimaan. Ja joo, mä oon nähnyt, kun niitä käytetään. Ja siinä on 30 olisiko se, oli vissiin 30 päivän niin tyytyväisyystakuu, jos ei se pelitä, niin sit palautat. Mutta ongelma on siinä, että niillä hiottuja pelejä sun on vaikea myydä eteenpäin. Joo. Koska ne on ihan törkeen näköisiä. Siis ne on ihan raiskatun näköisiä ne levyt. Ainut vaan, että ne toimii oikeesti. Siitä huolimatta. Niin, mitkä toimii, mitkä ei. No,
ainakin sen tyypin kokemuksella, niin kaikki mitä se on hieno, niin yksi, tasan yksi peli mitä se on, ei ole toiminut, mutta kaikki muut on toiminut. Myöskin riippuu hirveästi, mä oon huomannut siitä niin kuin lukevasta laitteesta. Sekin on totta. Esim. Niin kuin Pleikka kakkosista vähän tutustuneena, niin nämä vanhat flat, fat-mallit, niin ne lukee kuulemma huomattavasti paremmin kuin ne slimmit vissiin. Joo. En yhtään ihmettelisi, koska niissä on eroja. Siis vanhat CD-soittimet on ihan käsittämättömiä. Okay, sellaiset niinku ihan niinku lähes alkuperäiset. Siis tietokoneen vai? Ei kun CD-soittimet. Joo. Mun isällä oli pitkään, nyt se on tainnut hajota jo, ikävä kyllä. Mun isällä oli tosi pitkään semmonen niinku ihan alkuperäisiä, mikä se oli hommannut silloin kun CD oli ihan uusi juttu. Joo. Jumalista, se luki ihan mitä tahansa. No tietysti äänilevyjä vaan, mutta... Niin ja ei poltettuja. Kyllä se niitäkin luki. Okei. Okay. Ihan hyvin. Mut siis voi olla vaikka missä kunnossa, niin se oli vaan se, joo, mitäs joo, niin, niinhän ne vähän uudempi, tai siis niin kuin aika paljonkin uudempi laite, niin ei se, jos on pienikin naarmu, niin se saattaa niin tykkiä siihen. Mut kyllä on siitä maksanutkin siihen aikaan. Että... Niin no, se on totta. Mulla oli ihan ensimmäisiä DVD-soittimia, niin se maksoi... Se maksoi 220 muistaakseni. Euro. Euro. Mikä on aika paljon nyt ajatellen DVD-soittimesta. Kyllä. Mutta se oli kyllä hyvä laite. Koska sä saat verkkokaupasta 20 sieltä. Joku DVD-soittimia. Niin. Ja se on vielä HDMI liittyen. Mun mielestä se on HD-skaalaava. Mä ostin mun äidille joululahjaksi Blu-ray-soittimen, se oli 50. Joo. Näin ne vaan putoo. Mutta niin, vihjasin tuossa aikaisemmin, mutta ei tullut puhuttu enemmän. Mä ostin Wii U:n. Joo, ihan kivan näköinen laitos. Joo, tossa se on. Se oli semmonen Sano vaan. Sellainen heräteostos. Joo, ei mua se ärsyttänyt. Tiedän. En mä oikeesti oo tässä ihan näin huono, vaikka mä oon huono pelaamaan, mutta... Niin. Se oli vähän herätiedostus ja kyllä mä sit kun olin kotona sen kanssa, niin oli vähän silleen, että no voi jumaliste, mihin tuli taas laitettua rahaa. Ja mulle tulee hyvin harvoin näitä hetkiä, koska mä oon yleensä hyvin tarkka sen suhteen, että mitä tulee ostettua ja milloin. Siinä kävi silleen hauskasti, että mulla oli ollut se nyt tän vajaan viikon, niin toi rupes välkyttää toi ohjain, että nyt sulla on joku viesti. Ja mä olin silleen niin varmaan, että taas jotain mainoksia, mikä on vähän ärsyttävää, että tunkee niitä. Vaikka onkin niinku joo, ne on nehän mainoksia siitä. Niin ja siis ne on noita mainoksia siitä, että mitä niillä oikeesti on myydä siellä niiden kaupassa, että ei ne ole mitään random mainoksia. Mutta se oli, että nyt on Virtual Consoliin tullut Nintendo DS ja Nintendo 64 pelejä. Mä olin silleen, että no mutta sehän kävi näppärästi. Että tässä vaiheessa. Nyt sä voit tappaa tuota. Joo. Ja sitten mä menin sinne, että no hei, tämähän on kiva, siellä on kaksi Nintendo 64 peliä ja kaksi DS-peliä. Sanoin, että molemmat DS-pelit oli Nintendo 64. Eiku Super Nintendo, niin. Eiku siis Super Mario 64. Super Mario 64 oli
64. 64. Toinen oli Donkey Kong Country 64. Joo. Entäs DS:lle? DS:lle oli... Sille oli joku... Mario Party. Tai Mario Bear. Joo, joku... Ja sit mä en muista mikä se... Mut sit siellä oli vielä hieno tarjous, että jos sä ostat näistä kolme, niin sä saat hän neljän ilmaiseksi. Ja mä olin silleen, että joo, ei. En tarvi. Nauraskelin vaan sille, kun Nintendo 64 on tehty kans vaikka mille. Se on tehty... Se on ainakin tehty, no tietenkin 64:lle, mutta sit se on tehty DS:lle. Mario 64. Niin, vitsi. Super Mario 64. Niin tota, se on tehty 64:lle ja sitten DS:lle. En tiedä sitten, onko se tehty vielä Wiille. Wiille mun mielestä ei oo. Joo. Mut mä oon ite pelannut sitä tota Super Mario 64:sta niin tota Android-kännykällä ja tota kunnon analogiohjaimella ja sitten tota ostin sen nyt yhdessä pelipaketissa, niin sit tuli toi, se tuli DS:lle. 3DS. DS:lle. Ei sulla on semmonenkin? No ei, se on 3DS, mutta sillä mä pelaan, mutta se on DS:n peli. Aa, joo. Mut itseasiassa ostin mä kyllä DS:nkin. Aha, taas. Joo, no mut lähinnä sen takia, että oikeastaan se, mä ostin yhden pelin kanssa, niin se peli on jo sen koko pelipaketin arvonen. Se oli, olisiko se ollut Yoshi Junior DS peli. Niin tota... Sun selkeästi meni hattuun tää, kun sä sait myytyä sen, sen epämääräisen Nessin ihan hirveellä hinnalla, niin nyt sä oot ruvennut trokaamaan. Hyvin mahdollista. Näillä nyt mä olin viikonloppuna tota... Tai nyt ei ajatus. Ei oikeasti, iPhone ei toimi tähän aikaan aamusta. Niin... Ostin tuolta semmoiselta... itsepalvelukirppikseltä niin tota... 80 pelejä, joiden... Joo. Tota, niinku 8-12 euroa maksoin kappaleelta niistä, joiden jokaisen jälleenmyyntihinta on tota, yli 20 siis käytettyä. Uusia vai vanhoja? Sekä että oikeastaan. Niin mut... Niinku oikeesti vanhoja löysit? No, Nintendo DS-pelejä. Joo, eli ei. Joo. Sehän siinä on, että kirppikseltä ei enää löydä... Ei löydä retropelejä. No mä en löydä. Mutta en mäkään löydä. Mä oon yhdessä yhteisössä, jossa jokainen, koko ajan joku tulee, että kato mitä mä löysin kilpareilla. Et en mä sit tiedä millaisilla kilpareillakään. Mä luulen, että jossain muualla kuin Helsingissä. No, kaikki oli muualla kuin Helsingissä. Se oli ihan oma moka. En voi syyttää muuta, mutta joo, onhan tuo ihan hyvä, jos tuolla tavalla saa peliharrastusta pönkitettyä. Mä en ymmärtää, että mulla ei olisi mitään. Mä en jaksais, en yhtään. Toi on se Yoshi Junior. Siinä on, kun se on Yoshi, mutta siinä on Mario Junior. Se on niinku vauvana Mario. Niin siis niinku Yoshi's Islandissa. Joo. Just ilmoitteli se myyjä, että se pistää tänään tulee. 35 euroa. Nintendo DSi ja se peli. Se on aika hyvin. Ja mä tosiaan uskon, että toi on ainakin, no varmaan sen 30 toi itse peli, jonka mä, jos mä haluan myydä sen. Mut toi, joo, semmoista. Mä en jaksais leikkiä postien kanssa. Se sillä hinnä on, miksi mä en jaksaisi tehdä tollaista. Onhan se, mutta se on yllättävän kätevää sitten nyt, kun siihen on vähän tutustunut. Ainut vaan, että
kaikkein mitä järkevintä, niin, tai mitä sun pitää oikeasti panostaa, niin on se, miten sä paketoit ne, koska niin posti ei kohtele niitä kovinkaan kauan. No sehän siinä just on. Ei, niin kuin, ei, postihan on... Postissa ei mitään vikaa. Mä oon postittanut paljonkin tavaraa, mutta just se pakkaaminen. Mm. Mut siis niin kuin se, että vaikka posti niin kuin arvelisi, että joo, tässä varmaan on herkkää, niin jos ei siinä erikseen osteta sitä niin kuin, että herkkä tarraa, joka maksaa varmaan kympin, niin no, mutta se on ihan ymmärrettävää, niillä on hirveä määrä kamaa, mitä niiden täytyy kuljettaa. No, niin, on, niin kuin... Mutta on sitten niin kuin paketteja, jotka on revenny niin kuin, postissa, ja mun mielestä paketti on siinä sitten herkästi särkyvää tai ei, niin jos se paketti on revennyt postissa, niin on sitä kohdeltu mun mielestä väärin silloin. No joo, mutta... Kun siis tosiaan yhdessä yhteydessä siellä aina välillä tulee näitä, jolloin porukka postaa valokuvia, että miten niiden joku tuote on tuhoutunut niin kuin postissa. Yksikin oli sillä, että se oli ostanut niin kuin 8-bittisen, siis Nintendo 8-bittisen niin pelin, niin se kasetti oli haljennut. Se muovikasetti oli haljennut, kun siinä oli ollut vissiin niin suuri paino päällä tai joku postelioni kävellyt sen paketin päältä. Niin. No joo, on se totta, että jos se on pelkkä kirje, niin ei se hajoa siitä, jos sen päältä kävelee. Niin. Mutta... mutta semmoista. Ja sitten se, että vaikka postitus olisi ilmanen tai niinku halpa, niin jos sä haluat, että se on pehmustettu se paketti, niin sä maksat yli sen postituksen ihan siitä paketista. Niin, kyllä. Mut mä oon meillä töissä, on koko ajan pahvilaatikoita, niin mä oon sieltä poiminut niitä itselleni. Jemma. Just. Et oo mulle sitten vinkannu, että sulla saattais olla pelejä myynnissä. No... Perkkele. Niin, mulla on mitään, mitä sä haluisit. Mistä sä tiedät, mitä mä haluan? Sulla ei oo DS. Ai, sulla on vaan DS-pelejä. No, on mulla muutakin. Mutta esim. FPS sä et pelaa. Konsoleilla. Niin. Ja... Koska mä en oo sadisti. Ja mä en... No, mitkä pelit sua kiinnostaa? Hyvät pelit. Niin, mutta mä veikkaan, että... Niille järjestelmille, mitä mulla on. Niin. Mulla ei vielä ole semmosia ollut. Just niin sä kehuit, että sulla oli PlayStation 2-pelejä. No joo, mutta ne on ollut... Ne on semmosia pelejä, että varmaan... Ketään ei pahemmin kiinnosta ne pelit. Muuta kuin ehkä mua. Okei. Okay. No on mulla itse asiassa... On mulla, jos sä haluat pelaa vanhoja drivereita. Jos sä löydät halvan... DSn uudestaan, niin mäkin voisin ottaa DSn. DSn vai DSiin? Aika sama. DSi on... Eiku siis korjaan ei DSi, vaan DS-laitti mulla. Okei. Okay. Se laitin mä sain sillä 35 sen peli, ei DSiin. Siinä, okay. Siinä on vissi ero, koska DSiin hän ei käy Advancein pelit, DS-laittiin käy. Okei. Okay. Sen takia mä ostin sen DS Lightin, koska sit taas tohon vanhaan DS:ään, niin... Hetkinen. Käykö siihen vanhaan DS:ään niin noin? Lähinnä siinä on kyllä se, että aina siinä on niinku ne kulut, kun ne kertautuu, että ensin järjestelmä ja sitten pitäisi nyt pelejäkin ostaa. Ja... Niinhän se on. Mä oon nyt ihaillut sitä niin kauan, että kyllä seuraavaksi pitäisi hommata toi se uusi Elite. Mutta niin se peli. Niin. Joo. Mutta mä vähän silleen, että nyt kun mulla on toi Wii U, niin on myöskin vähän semmonen, että niitä pitäisi sillekin varmaan joku peli hommata. Äikä.
No mä vedän silmiä auki noihin viiupeleihin. Mitä sä oot valmis maksaa jostain? Ne on aika kalliit kaikki. Niin on. Mut siis et sä viiupeliä saa alle 30. En niin. Käytettynäkään. Niin. En mä sanonutkaan, että mä en sais. Joo. No, mitä pelejä me pidän yllä? Tää silmä. En mä vielä tiedä yhtään Wii U-peliä, jonka mä haluaisin. No. Täytyy noita demoja kokeilla. No, mä pommitan sua hirveellä spämmivyöryllä, kun mä löydän taas jotain peliä. Joo. Mä oon vaan miettinyt niinku... Missä vaiheessa sun pitäisi rupea maksaa jotain valtiolle siitä, että sä jälleen myyt koma? Siinä vaiheessa, kun sä ansaitset sillä yli 3 000 vuodessa. 3 000 vuodessa? Joo. Mut mites kun käytetystä kammasta on maksettu jo alvi? Ei tarvi maksaa alvi. Mitä sä sit maksat? Verot siitä tulosta. Ihan tuloveron, jos okay. Sä saat siitä sen verran paljon rahaa. Mut se on tosiaan 3 000 vuodessa on se, minkä sä saat niinku harrastustoiminnalla verottomasti tienata. Mut miten se lasketaan sit taas, koska jos sä kumminkin... niin se on voittoa. Joo. Vaikea sitä laskee, jos sä ite sijoitat jonkun summan siihen ja myyt niitä eteenpäin, niin vaikea sitä pysyy, ellei sä pidä kunnon kirjanpitoa siitä, niin... Niin, kannattaa pitää. No siis mä oon ruvennut pitää kirjanpitoa siitä just sen takia, että on ihan kiva nähdä, että missä vaiheessa oot plussan puolella. Niin. Olisikohan se siinä? Joo. Onko vielä jotain mielessä? Kuin pitkä peli tää on? Kuin pitkä peli tää on? Se riippuu ihan siitä, kuinka paska pelaamaan on. No mut kuinka monta kenttää tässä on? En mä muista. Mut se on ihan hauska peli. Mä en nyt pärjännyt siinä kauhean hyvin, mut käydään nyt tallentamassa. Ehkä mä jatkan tätä, joskin mä varmaan pelaan tätä varsinaisesti tuolla Wii U:lla. Nyt mä maksan 2 coinia siitä, että saan tallentaa. Tänäkin jossain versiossa on ollut semmonen bugi, että se ei... Velota. Että se ei tallenna elämiä. Aha. Mä tein joskus silleen, että mä keräsin hirveän määrän elämiä ja tallensin sen siinä kohtaa silleen, että no nyt mä voin sitten... Menin niitä helppoja alkutasoja päivän ja sit mulla oli jotain tyyli 50 elämää ja no nyt mä voin mennä noita vaikeampia tasoja. Sitten mä latasin sen, niin joo, sulla on 5 elämää. Sangen reilu. Kiva homma.